Hyvää iltaa ja yötä ja huomenta ja keskipäivää. Kaikki tubettajat. Tällaista taas ollaan Penumbran karmivassa maailmassa ja olisi tarkoitus yrittää päästä eteenpäin. Toivottavasti. Joo, mikä nyt oikein muistan, niin Yep, there's a blown fuse. Does nothing down here works? Does nothing down here work? I doubt that. Mut joo, meidän olisi tarkoitus lähteä nyt etsiä niinku uutta fusea jostain. Mahtavaa. Viimeksi meni ton Amerikan Mäkkiin nätisen kanssa kyllä niin mahtavasti, että tuskin maltaan odottaa, mitä tästä vielä tulee. Se tietää ihan vitusti piskeä ja kaikkea muutakin. Mä tulin tuolta kai. Vittu, tää tulee olemaan niin kivaa kyllä. Kohta kuuluu murina. En säikähtänyt yhtään. Vitu hieno homma. Sekään vitus. Ai se on tuolla puolella. Rapiski. Molkku, mä oon täällä. Mitä vittua? Kuka siellä muuven takana oikein? Ihan kohta takas. Joo. Takaisin ollaan. Faija perhana pyörät tossa. Just like everything else down here, it's old, decaying and not working. No, tiedätkö mitä? On helvetin iloinen, että sä oot siellä puolella. Onkohan täällä muuta koira? Siis hetkinen. Kiinni, toivotat teitä koiria. Jos kivaa täältä löytyy. Be careful. Flare. Mitä siinä? Beef jerky. Paapperi. Emergency procedures. In the event of an emergency, all mine workers are asked to follow the standard emergency procedure detailed in the leaflet provided. Rescue services will already be on their way, and so under no circumstances should employees attempt to aid colleagues themselves or contact the emergency services. This code sheet is provided for use in the extremely unlikely event that you are trapped in the mine with no way in which to signal or otherwise contact emergency crews. In this scenario, you should 1. Ensure
the stability of surrounding environment by gently tapping and feeling the rock. 2. Once you feel certain that there is no risk of rock slide, check to see if you have any form of communication device at hand and attempt to send a distress signal using this code sheet. 3. Should such a device be unavailable or damaged, begin firmly tapping out a message on the wall of the cave. Rescue crews will hear you and arrive promptly to dig you out. Morse reference. Ei, jaha. Onks niinku SOS, elikkä niin se on pip pip pip. Nyt eikö se ole niinku pip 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 pip. Se on niinku 3 pistettä ja 1 pitkä, eikö se niinku silleen mennä? Pip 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 pip. No, eikö se niin mennä? Anteeksi mun piipittänyt täällä. Hei! It says 50 amp fuses. The box is empty! No! Still, the contents can't be far away. Paska. Mitä siinä on pattereita? Pakko täällä jossain olla fuseja. Fucking vittu tää. Nää turbolaatikot, nää ei mene millään paskaksi. Vitsi mä ärsyttää tää mun hiinumatto. Mä ehdotin kyllä mäkin menisikö tää paremmin ilman mattoa. En tiedä, nyt tästä kyllä voi kuulua inhottavaa ääntä, kun toi kalisee tohon. Mun matto hajoaa. Tää on ihan kulunut ja paskanen ja kaikkea muutakin. Hyökättänyt. Hei. Nyt mun hiiri ei toimi. Se rupes vilkuttaa toi valo toi tunnistin lamppu tuo hiiren pohjassa rupes vilkuttaa äsken. Se ei tunnista harja. Looking around, I'm sure this room so much active duty. Hei, voinko mä niinku ottaa sen vai? I have broomstick! Mä oon aika varma, että se ei oo mikään Nimbus 2000. Ja sekä näytä sieltä. Hei, mitä siellä on? Hei. No, ota se. Sitä ota. Mikä se on? Se on fuse! No voi... Siis niin. Sinä menet siihen. Sinä menet siihen. Hyvä. Hyppää päälle. Yes! Mä sain fusen! Mä haluaisin seivata. Mennään nyt ihan saleen vittu koira. Haista koira paska. Hihihihi. No ne. Mennään sitten. Standard 5.5 views. We should finally be ready now, provided this fuse holds out, that is. Nyt sitten ne... Oi paska, mikä se järjestys oli? Ei kun anteeksi, ei mun tota pitänyt painaa. Mitä mennä tänne? Notes, generator manual. Secondary flow by turning a profile. Eli 2 taisi olla 2. Cooling system.
Tai sellainen makuasennossa olevat käärmeet. Anteeksi. Mistä access team? Mikä? Onko se? Toi eka. Sitten, oliko se tämä? Sitä on niin vammasta. Toi sitten. Toi sitten. Ja sitten toi. Ja sitten tämä. Joo, kai se oli siinä. Kokeillaan mitä käy. It's alive! It's alive! We have power! Unlimited power! Tää on seivin paikka. It feels as if I'm leaving my body for just a moment. But not just hovering around, it's like I go someplace. What are these things? En tiedä. Mutta vitun hienoa, meillä on vittu virtaa. Nyt lähdetään. Mahtavaa, meillä on valoa. Mihinkään suuntaan kannattaisi mennä? No, morjens piski. Oo sinä vaan siellä. Täällä tulee muuten ihan salee kohtaus piski. Ei tullut. Mulla oli kyllä ihan vittu salee, että täältä olisi piski. Kukkuu. Mutta radio. Tai siis toi, niin semmonen niinku, niin, radio. Noise. For some reason, I really don't like it. I've got to get a grip. Calm radio. That beeping coming from the speakers. Maybe there's someone out there after all. Nyt mä annan muuten ehkä idean. These radio pods don't look spare at all. They almost look like they've been here recently. Tutkitaan vähän, että onko tää mitään niinku hyödyllistä. Ei taida olla. No vittu toi piipitys on kyllä aika saatanaa kovalla. Boys had come have a word with your... Performance warning. Joo, mä luen ton myöhemmin. Nyt meinaa tää piipitys kyllä ottaa moni päähän. Mitäs on?
Nyt tulee niinku 3. Toi piipitys oikein tekee mut hulluksko. Saatana. Nyt täytyy yrittää keskittyä. Elikkä, mistä se lähtee? 1, 2, onko se niinku 5, 2? Eiku hetken, se 2 on joko. Seitsemän jotain ja 2. Vittu, tässä menee aikaa. Mä en oo hyvää yhtään tämmösessä. Mikä sen tulee niinku? 5. Se on 5, 7. Eiku hetken, onko se 8? 5. 7. 8. Ja 3. 5, 7, 8, 3. Eikö se oo? Taitaa olla. Mulla ei pakko kirjoittaa se ylös. Nyt poistaa, toi ääni tekee mut hulluksi. Tänään turvaa, okei. Taas mä painoin eski, mihin painoin aina eski? Elikkä 5783 on ilmeisesti se tunnari siihen Samperin oveen. Nyt luetaan se foreman's warning. 12th of January 1972. Boys, I'd come have a word with you myself, but I've got more important things to do than piss about making sure you're all doing your jobs properly. Now I know there's a certain amount of camaraderie between you lot, playing pranks and jokes on each other. It comes with the territory, and that's fine, so long as you don't add me to your list. God knows you need something to keep your entertainment down here. However, you all know full well that Penrose has some very deep-seated issues with his height. So anyone who thought I'd be a good idea to sabotage his generator, then hide all the spare fuses on the top shelf of the storeroom, would quite clearly need his head examined. You get me? Sori, nyt taas yhtäkkiä ei rupannut englantia sujuu ollenkaan. In other news, Jones, I want that inventory done yesterday. And the rest of you, it's not all fun and games, you hear? On a serious note, another radio's gone missing, and you'd better hope to God that means one of you lost it, because stealing ain't a pretty word in my book. It's the 3rd one this month, which means the amnesty on coming clean in fast coming to a close. Then there'll be repercussions. Got it? What's strange is you're all supposed to be working in pairs, so nobody should be able to get their hands on a radio without the others spotting it. When I found out who's responsible, I'm gonna find out how they got away with it so long. When I'm gonna flight them out into the snow and leave them there, they'll just disappear into the night, just like all those radios. Howard, lead mine foreman. Se oli aika suora puheinen kaveri. Ei ollut yhtään amused by pranks.
Kohti jouduimme poika taistele koiraa vastaan. Tuolla ei muuten ollut seiviä. Mä käyn seivaamassa muuten tässä vaiheessa. Tulee koira vastaan. Noniin. I may never get used to that. Me neither. Sitten mennään. Voi nyt yhtään kiinnostaa. Good day. Good day, can you hear me? What? Yeah, I can hear you. Well, I hope that your ears are working better than your tongue, so that you might use them to listen to my words. You have turned on the light at the end, beginning and middle of the tunnel, but some things remain shrouded in darkness. My Morrissey message I hope has helped, but what you need now is to the wall hole to the right of the fence. Oh, go now, there is no time to explain. Well, in fact, time is one of the few things we have in abundance down here. Most surprises are spoiled by such catty curiosity. I jotted them out just in case. What the hell is going on down here? God damn it. Siis mitä mun pitää nyt tehdä? Nope. Ei kun to-do list. Beyond the fence to the right, there should be a hole or perhaps an access point to reach further into the mine. Okei. Sitten katsotaan miten käy ja kohta alkaa koiratappelut ja kiroilut ja muut kivat jutut. Mitä? Onko se väärin? Oliko mun ovikello? Väärin. Onko se ollut? Ei oikein. What the fuck? Voisinko voinut suoraan kokeilla nyt toisessa järjestyksessä? Käydään nyt uudestaan. Noniin. Taas mä painoin eskiä, kun pitää täpiä painaa. Ei kun... Toi viimeinen on kakkonen, ei kun kolmonen. Toi on vitonen. Onko se ei kun... What? Eikö toi sekastuu? Joo, viitonen. 7. Onko toi toinen kolmonen? 5. 7. 3. Ai se on 8. Aika lähellä joo, mutta ne oli vaan väärinpäin. Elikkä siis niin, joo, se ei ollut 5783, vaan se oli 5738. Toi piski tulee tuolta. Katsotaan. 5, 7, 3. Moro! Nyt koko ajan. Fuck you, dog. Fuck you. Fucking son of a bitch. Any more dogs? Huh? What is this? Attention.
Voiko sinne mennä? Storage. Siis kumpaan mun piti mennä? Näekö mä tuonne eka? Vai onko storage? Excavation. Wow, this place is bigger than I thought. I feel like a rat caught in a maze. I just hope I have a longer life expectancy. Key panel, excavation, storage, communication center. Ei vittu, mihinkään. Pitäisikö mä yrittää tuonne storageen mennä? Se ei kyllä enää pitkää aikaa, vittu. Alla jää vitosti varmasti koiria. Niin paska. Uskallanko mä lähteä tonne? Tuo storage kyllä kuulostaa aika tämmöiseltä turvalliselta paikalta. Auxiliary shaft. Sinne me ei kyllä vittu varmana mennä. Mennään tänne. My memory is like something with a great many small holes. We shall be needing to perform some minor demolition work so that we might one day meet again. For this task, we shall require the use of a large, earth-eating metal monster, and that monster is thirsty for juice from the place where things are kept. By the way, you can call me Red. It's not my name, you understand, but I am sure you will agree it is a name rather similar to a cardigan, fetching when worn correctly. Hei, piski! Mulkero. Täällä ollaan. Fuck you. Menikö tuo toinen? Täällä on jossain vittu toinen koira ihan vitun lähellä. Auxiliary shaft. Okei, täällä ei ketään. Excavation. Tool shed. Ehkä tool shedissa voisi olla save point, joten me ehkä suuntaan sinne storage. Toolset storage. Ui vittu, se on taas koira, saatana. Koirat. No, ainakin tää alkaa sujumaan jo paremmin tää nyt tappaminen. Mitä se lukee? Excavation. Tool shed. Storage. Storage. Tool shed. Vittu, tää on sokkela. Ja siinä on taas propane canister. Yes. Damn it, I can't. Fuck! Those holes in my mind are increasingly gaping. You cannot breach the inner sanctum of the place of storing. The entryway is blocked. So what if the squashy material between my ears is squashier than most? I may not be perfect like a hanging picture, but my words are wise and backed up by time. A pox on both your brain cells. Try as I may, you must think that I deceive you with my admittingly cunning ways. As far as my eye has seen, our rocky grave extends, and yet you cast away my help like you would a puppy, freshly rolled in its own feces. I hope that your warped sense of morality is better company than I, because now it is all you have left. Vittu, toi jätkä on sekasin. Mä haluaisin jo lopettaa pelaamisen, mutta tässä lähtee save pointista. I'm sorry. Sometimes my emotions are like a disobedient pet.
Uncontrollable Oh, and shit. often rolling in shit. Better safe than sorry, they say. But I think we are both sorrier than we are safe. A tunnel lies between a nearby watery cave and the place where things are kept. Take the second right from the closed door, and you will find what you seek. Second right. Excavation. Tää vaikuttaa vitun lupaavalta. Mä toivon, että täällä tuu hämppäreitä. This box should be as ancient as the rest of the mine, but it looks better nick. The side facing the excavation seems more corroded. The supplies in this box look military. They can't be more than 20 years old. It's the shorter piece of the fractured ladder laying on the bed of scattered metal splinters. That must be the tunnel leading to the storeroom. Yeah. Yes, siinä on save. Siinä on save. Jaha. Mitäs täällä? It looks like some kind of excavation, although not like any mining operations I've ever seen. I don't know where that mist is coming from, but I don't fancy getting any closer to find out. Joo, ei sit kosketa ollenkaan. These lamps are much newer than the rest of the mine equipment. Kata. Törppä. Pitäisikö tää niinku yrittää saada? For better or for worse, looks like I can climb up. Pannaas nää tähän valeeseen. Ja seivataan. Se on paperiakin. The test substance continues to defy identification. Both chemical or xeno investigations fail to produce meaningful results. Testing continues. Test 102. Bromine test. Normal pH 5. Test 103. Acid amide test. Negative. Test 104. Ammonia NH3. Negative. Unreactive. Test 105. Hydrochloric acid solution. Negative for sulfate. Negative for sulfate, sulfide and chlorate ions. Test 106. Standard hallucinogenics. Mild intoxicant. Test abandoned due to most test subjects suffered massive internal hemorrhaging within 1 to 2 hours. Test 107. Positive/negative metal cations. Incomplete. Test 108. Human hallucinogenics. Incomplete. Testing of the gaseous fog has been considerably more successful. It appears to be a harmless blend of sulfur, chlorine and aromatic amine, which gives the floating visual effect.
Please note that harmless here is used in the xenochemic sense. It is harmless in so far as we have identified it, and so can take the necessary safety measures. If directly ingested, it would naturally be lethal. Test 159. Hypättiinpä yhtäkkiä. Potassium dichromate paper. Positive for sulfur. Test 161. Litmus test. Negative for all chlorine. All but chlorine. Test 301. Hydrochloric acid solution. Positive for aromatic amine. Work continues on the issue of transporting the substance. So far, removing it from its dormant location causes the base stage to radically change, producing massive heat to the detriment of 3 workers, one of whom is no longer operational due to his injuries. Following heat dissipation, the substance appears to turn dead, unreactive. To every test we have the equipment to run. The prevailing theory is that somehow the disruption of the material causes it to enter hugely accelerated chemical decay. We estimate its half-life to be approximately 1.0 seconds. Se kyllä meni vähän ohitte, mutta me lopetellaan tähän, seivataan asia. The man still clutching, still looking for what before him lies metal, jutting awkward from earth, a hatch, a portal, a hole, a door. Unfamiliar text. Who are these figures huddled around? What secrets are hidden behind the faces of men? Oli kaunista ja runollista. I felt something that time that I didn't feel before, but I'm sure it always been there. It was a familiar part of me still trapped inside the artifact. Joo. Mutta tähän voidaan lopettaa, tuli tämmönen kiva lähes 40 minuutin, vai tulikohan 40 minuutin, jotain sinne suuntaan pätkä. Mutta taas on saatu lisää pelailua aikaiseksi. Ja jatketaan taas joskus sitten, toivottavasti mahdollisimman pian. Se on morjesta, moi vaan kaikille.